Hienosti. Se ei pysty suoralla laukkaamaan, mutta mun tiedän sen. Seuraavaksi. Jarrua. Hyvä. Jarruta, jarruta, jarruta. Käsi lyhyekäs. Ei sä että maksaa tarappiin. Heti ratkaista. Eläkä nyt kovasti sillä pohkella, kun sä pyydät sen uudestaan. Se ei sitten siitä syöksää eteenpäin. Noin. Siihen muuten. 1, 2, 3, 4. Hyvä. Hyvä. Estettä. Hyvä. Mä tiesin, että 2, 3, 4, 5. Hyvä. Kakka tulee samaan aikaan. Sullapa tuli pitkä pisti. Ihme, jos ei saanut lyhennettyä. Puhetta tossa 1, 2, 3, 4. Riittääkö? Nyt! Tu meni ihan ylös. Hyvä. Hyvä! Ylitä! Ylitä! Hyvä! Hyvä. Täydellistä! Melkein. Hyvä! No mutta kun mä sanoin jo, että mä tuun sen sijaan ikään. Tuun saman tien sit uudestaan. Hyvä.